Terve! Heippa! Terve! Mä oon Riitu ja mä ajattelin, tai oikeastaan se Alma-mummo ja mun Maiju-mummo pyysi, että kun Aakari-apina on tehnyt tosi hienon runon, siis niinku tunteista, niin mä lupasin sitten, että mä voisin sen teille lukea, koska apina-aakaria jännittää ihan hirveästi. Niin mä sitten lupasin, että mä voisin sen esittää teille. Niin tää on semmonen keho- ja mieliruno. Niin nyt mä niinku teille sen sitten niinku esitän. Keho ja mieli. Ihme juttu on tunnekieli. Näin apina-aakari aatteli, kun Maijun omenia nieli. Voisin lähteä tunneretkille, kas tunteita monia mahtuu elämän hetkille. Joskus maalaan värejä mustia, kun tahdo en kestää päivien tuskia. Toisinaan taas voin pensseliini keltaista väriä kerätä, kas päivissä noissa saan ilon ja riemun tunteisiin herätä. Miten kummassa yksin vois aina leikkiä, ilman kavereita kaikki ois varmasti feikkiä. Olis helposti tyhjää ja ikävää mulla, ilman ystäviä, joiden luokse tulla. Keho ja mieli, kumma homma on tunnekieli. Näin apina-aakari ääneen aatteli, kun Maijun kanssa yhdessä omenia nieli. Vitsi Aakari, toi oli tosi hyvä runo. Aakari on tosi hyvä tekee runoja. Mäkin kirjoitan joskus runoja. Yhtenä päivänä mulla teki ihan oikeesti mieli kirjoittaa, koska silloin mulla oli ihan tosi semmonen paha mieli. Alma-mummo sanoi, että se oli paha mielipäivä. Niin sit mulla oli semmonen paha mielipäivä. Niin sit mua ei huvittanut yhtään mikään. Niin sit mä olin vaan mun huoneessa koko päivän. Ihan vaan sängyssä pötkötin monta tuntia. Iskä tuli välillä kysymään, että tuksaa ulos mun veljen ja sen kaakko. Ne teki pihahommia. Kolas lunta ja kaikkea semmoista, mutta ei mua huvittanut. Mulla oli siis ihan oikeesti tosi paha mieli, kun koulussa oli mennyt kaikki ihan huonosti. Ja mun lemppariainekin, joka on äikkä, niin se äikän koekki meni ihan huonosti. Tuli ihan huono numero. Ja sit mulla oli mun kaverin kaakkin riitaa. Mun Saara-kaverin kaa. Ja sit kun mulla on vielä diabetes, niin mulla oli sokerikin koko ajan ihan matalalla tai sit ne oli korkealla. Niin mulla oli ihan tosi paha mieli. Sitten mä olin siellä mun huolihuoneessa. Kato, kun silloin kun on paha mielipäivä, niin silloin mä oon mun huolihuoneessa. Eli se on mun oma huone, mutta silloin kun mulla on paha mielipäivä, niin se on mun huolihuone. Niin sitten mun äitikin kävi koputtaa mun oveen. Mun äiti sanoi, että sit kun mun paha mieli on vähän parempi, niin sitten mä voisin kaiutella. Ja sit se sanoi sieltä oven läpi, että se tykkää musta ihan hirveesti. Ja sitten kun mulla on niinku 5 veljeä, niin 2 niistä on jo isoa ja sit ne 3 muuta asuu vielä kotona, ne on ihan mukavia. Niin nekin kävi vuorotellen mua hakkee ulos, mutta mä sanoin, että mulla on nyt paha mielipäivä, niin mä nyt pötkötän. Mutta oli se kyllä ihan kiva, että ne kävi niinku kysymässä. Ne aina jotakin keksi ja ne tuli sanoa, että hei Riitu, tuukko pelaa korista? Kun meillä voi pelata ulkona korista, kun meillä on koripalloteline. Niin sitten ne kävi aina kyselee jotain tai sitten ne laittoi mun oven takana jotakin kivaa musiikkia, kun mä tykkään musiikista ja tanssia. Mutta en mä sitten viittinyt, kun mulla oli tosiaan se paha mielipäivä, niin mun piti olla siellä mun huolihuoneessa.
Niin. No, sitten mä olin siellä ja mä mietin, että kaikkia mun omia juttuja ja sitten kun mä olin, ehkä mulla meni vähän kyllä päivä silleen hukkaa, että olisi just niin kuin ensimmäinen semmonen aurinkoinen päivä ollut ja lumekin suli ja silleen, niin olisi ollut ihan kiva olla ulkona. Mutta kun mulla oli se paha mielipäivä, niin sitten mä pötkötin. Mut sitten kun se meni ohi, niin sitten mä olin ihan valtava iloinen. Mä olin iloinen siitä, että mulla on kivoja ihmisiä mun ympärillä. Ja sit kun mun piti mennä, kun se oli sunnuntai se mun paha mielipäivä, niin sit kun mä menin maanantaina kouluun, niin mun kaveri Saara, niin se sanoi mulle, että eihän Riellä enää. Ja se oli tehnyt mulle tämmöiset korvakorut, se mun kaveri Saara. Tämmöset. Nää on nyt mun lempparit, mä pidän näitä joka päivä. Ääkäri Apinakin tykkää mun lempparikorvakoruista. Niin sitten mä keksin semmosen homman, kun mä näin Alma mummoa. Alma mummo on semmonen, että Alma mummon kanssa voi kaikkea porista. Niin Alma mummo kysyy, se sanoo mulle, että voisinko mä antaa numeron niille mun päiville. Niin kuin, että jos on kiva päivä, niin asteikolla 4–10, mikä numero se voisi olla. Tai sitten jos mulla on paha mieli, niin mikä numero se voisi olla. Niin mä sitten kirjoitin tänne mun kirjaan. Mulla on tämmönen kirja. Tänne mä olin kirjoittanut ton Aakari Apinankin runon, kun se oli niin tosi hyvä. Mä voisin teille kertoa, kun mä sitten laitoin pisteitä ja mä näytin nämä mun Alma mummolle. Se sanoi, että tosi hyvä juttu Riitu, nää oot kyllä fiksu. Niin. Mä nyt on tänne kirjoittanut, että silloin, kun mulla on siis tosi huippupäivä, siis ihan niinku tosi huippupäivä, ja niinku huutomerkki huippupäivä, niin se on numero 10. Ja sitten kun mulla on hyvä päivä, niin se on numero 9. Niin. Ja sitten kun on semmonen niinku OK-arkipäivä, niin se on niinku silleen, se on numero 8. Sekin on musta ihan kiva. Monesti on silleen niinku nytkin on niitä OK-arkipäiviä ollut aika monta. Niinku just viime viikolla ja tälläkin viikolla. No sitten kun on tylsä päivä, niin se on numero 7. Siis mun numero 7 on mun tylsä päivä. Silloin ei ole oikein mitään tekemistä ja ulkonakin on ihan ärsyttävä ilma ja silleen. Ja koulussakaan ei ole ollut niin kauhean kivaa tai mitään highlightteja tai semmosia. Niin se on mun tylsä päivä, se on niinku numero 7. No sitten kun mua oikein ärsyttää, niin se on mun ärsytyspäivä, niin se on numero 6. Mulla ei ole ollut kyllä pitkään aikaa ihan niin ärsytyspäivää, että olisi ollut numero 6. Mutta silloin kun mulla oli se yksi sunnuntai, kun mä olin siellä mun huolihuoneessa ja se oli paha mielipäivä, niin se oli numero 5. Ja se oli tosi paha mielipäivä, koska silloin oli mennyt monta päivää ihan kaikki pieleen. Kaikki mitä mä olin yrittänyt tehdä oli mennyt pieleen. Ja mä olin riellyt mun kaverin kanssa. Ne kokeet oli mennyt ihan pieleen. Ja mun verensokerit oli mennyt ihan pieleen. Ja mä tiuskin mun veljenkin kanssa ja kaikkien kanssa. Niin se oli ihan paha mielipäivä ja se oli numero 5. Mut sit kun on numero 4, niin se on tosi huolipäivä. Ja sitten numero 3, nyt on hätäpäivä, huutomerkki. Sitten on niin iso hätä, että tarvii muiden apua ihan oikeesti. Niin sit mä näytin mun Alma mummolle nää mun pisteet tai nämä numerot ja nämä päivät, niin Alma mummo sanoi, että tää on tosi hyvä.
Niin miettikääpä silleen niin itsekin, että te voitte antaa niin teidän päiville silleen, niin te voitte laittaa niille numeroita. Ihan niin kuin koulussakin annetaan numeroita, niin ihan niille omille tunteille tai niille päiville, missä tapahtuu erilaisia asioita ja tuntee erilaisia asioita, niin niillekin voi laittaa numeroita. Niin sit niin kuin näkee, että niin kuin, miten niin kuin kokee niitä asioita. Ja sitten jos tulee niin kuin tommonen pahamielipäivä tai tosi huolipäivä, niin silloin tietää, tai jos on siis tosi huolipäivä, tai varsinkin nyt on hätäpäivä, niin sitten tietää, että silloin tarvii niin kuin ihan oikeasti aikuisia ja toisia ihmisiä. Ja sitten pitää yrittää oppia niin kuin sanomaan niitä omia tunteita ja tuntemuksia, niin kuin mäkin opettelen kertomaan ja sanomaan. Ja sitten mulla on tää vihko, mihin mä aina kirjoitan kaikkia, ja sitten mä pidän mun päiväkirjaa. Niin ne on ihan hyviä juttuja. Mutta ei mulla sit ollut muuta. Niin nyt mä lähden mun kaverin kanssa sit touhuilee. Ja nyt mulla on silleen niinku ihan hyvä päivä. Niin se on tosi kiva aina kun on hyvä päivä. Niin sitten me toivotetaan sullekin niin kun, tai kaikille teillekin niin kun tosi hyvää päivää. Ja sun runo oli ihan hirveän hyvä, Apina-Aakari. Mä oon susta tosi ylpeä. Niin sekin pitää muistaa sanoa aina, jos on kaverista ylpeä tai tekee itse jonkun asian tosi hyvin. Tai sit kaveri tekee, tai kuka vaan tai sillä kotona joku tekee tosi hyvin, niin sit voi sanoa toiselle, että toi oli niin tosi hyvä juttu. Ei mulla sitten muuta kuin mukavaa päivää teille. Heippa! Heippa!